No niin, tervetuloa tänne Amateur-series Joensuun karsintakilpailun takaysille. Pieniä teknisiä ongelmia, selostettiin nämä takaysi etuisi. Samaan aikaan takaysi ääniraita sitten meni piloille, niin nyt sitten 1,5 kuukautta myöhemmin selostetaan uusiksi Samun kanssa täällä. Eli täällä selostamassa Pylkin Sammi, joka toimii TD:nä ja... Joo, Kesosen Samu, morjesta, moi. Moi moi. Lykylammella pelataan ja takaisin mennään ja tilanne on siellä Kesossa Samu johtaa +3, Aleksi Jääskeläinen ja Harvilla Pasi +6 ja Juho Auvinen sitten oli pari heittoa heitä perässä. Lykyn takalenkki on todella tiukka ja haastava, että mitä tahansa voi vielä tapahtua. Kyllä, kaikki on auki. Tässä näillä välillä yksi pieni virhe saattaa tuoda 3 heittoa lisää. Siinä nähtiin erilaista peliä. Pasi avasi jollain midarilla, todennäköisesti rockilla. Rystyä ja Samu taas sitten lähet heittää foree ihan driverilla. Kyllä, tavoite liuuttaa se tonne sweet spottiin ja periaatteessa kahden foreen heitto tähän väylään toimii yllättävän hyvin. Sillä on vähän enemmän tilaa, kun tuolla rystyavauksella mennyt tuonne pidemmän. Aleksi heittää kans forea, näyttää on sexton firee. Vähän feidas tonne oikeeseen laitaan, mutta taisi tökätä aika hyvin tuohon, jäi reuna. Juhokin näyttäisi pelaavan tähän foreen. Kyllä se varmaan se yleisempi peli on se fore, että sille yleensä pääsee sen verran pitkälle. Kyllä. Että toi rysty on sit todella tiukka, että se rysty pitäisi saada tuo koivuun kohti, joka tuossa oikeassa laajassa on. Puhaat väylässä ja tarpeeksi pitkällä, niin siinäpä oikeastaan kaikki mitä tarvitaan. Eli tässä on just se rystyavauksen ongelma, että on pikkusen jääty lyhyeksi, sitten ollaan vielä tuosta niinku mutkastakin vajaana, niin siitä joudutaan vaan heittää semmoista toivotaan heittoa ja katsellaan sitten, että missä ollaan. Ja käytännössä baariin ruvetaan pelaamaan tuossa vaiheessa. Sulla oli ihan mintissä, että ihan keskellä väylä. Joo, tää on se optimipeli, että tästä sitten toista foreheittoa vielä jäljellä tonne mutkan taakse oikealle. Yritetään saada feidillä tiputettua ja aika hyvin sattu osumaan just siihen, mihin halusinkin. Joo, Aleksella tosiaan pikkusen liian pitkälle, tai pääsi feidaan tänne oikealle puolelle. Ja siinä joudutaan sitten taikoon tuolta metän läpi osittain ja Aleksi tuli metän läpi nätisti. Ja... Vähän pitkä, mutta sinne aika lailla rinkiin tippuu. Ringin reunalla. Hieno heitto. Mut tässä Juho ja sun paikassa, kun olette tässä, niin oppikirjamainen heittohan tässä on vakaa väylädriveri ja skipillä tuohon koivun etupuolelle. Ja... Kyllä. Et se on niinku itsellä oma pelikirja aina tähän, että jos mä pääsen tähän väylään, niin me heitän skippiheittoa tuosta. Se on paljon mukavampi laittaa kuin se, että yleensä se osuu tuonne takapuihin, mitä sulla ja Aleksillakin kävi. Pasi on tässä kakkosringissä koittamassa birdia ja ihan selkeä leijappi todennäköisesti taisi olla tuossa ja varmistelee paarinsa tältä väylältä. Aleksi ringissä puttaamassa birdia, ehkä joku 8-9 metriä matkaa. Ei tällä kertaa. Ei tainnut olla kovin iso väli, kun näytti, että aika hyssäs lähti toi putti. Kyllä. Juholla otetaan Samu väliin vielä tuohon. Samulla on 4 metrin birdiputti. Birdia tästä puttaillaan. Joo, Samuhan on tunnettu siitä, että jokaiseen heittoon keskitytään. Kyllä. Mutta niin se pitää tehdäkin, että monesti käy sillä, että sitten ei keskitytä kunnolla ja tulee tuossa pieni lipsu ja lapsus, niin se ei oikein tyydytä. Jai. Juuri näin. Siinä kun sitä mainitsin, niin sitten se käy heti, että... Joo, pieni työtapaturma Juholle siinä, mutta... No. Ei kuitenkaan paaria huonompaa tullut. Niin, tälle välelle paari on aivan tyydyttävä tulos itsellekin, että... Kyllä. Siihen joutuu kuitenkin heittämään sen verran hyvin. Kyllä se varmaan harmittaa vähän, että kun miettii, että Pasi oli teistä heikoimmilla birdipaikoilla ja 20 metriä matkaa, niin kyllä se varmaan, että yksi tuli vaan. Kyllä. Joo, sitten tosiaan tilanne ei hirveästi muuttunut, sä nyt otit yhden eroon. Kyllä. Ja mennään tälle 11 väylälle tälle, eli normi 13. Tää on kyllä semmonen ihan bonuspirkkoväylä.
toi on niin syvällä tuolla oikealla, tai ei nyt syvällä ja syvällä, mutta on suhteellisen vaikea heitettävä ja aika usein näkee tämän rystypelin. Että... Ja aika myöhään saa vasta kääntää yli, että sitten saapii vähän vielä toivoa kuitenkin, että se ei tule lopussa mihinkään osu. Kyllä, se on varmaan satkun kohdalla vasta pitää lähteä kääntää yli ja se ei saisi palautua. Toki sitten jos on kova forekäsi, että 130 metrinen fore löytyy, niin sittenhän tämä on ihan foreväällä. Vasilla fore päätyy tuonne vähäinen koria olevaan aika lailla monttuun, että sieltä on aika hyvä runailla sitten birdiä. Joo, se on siinä 20 rajoilla. Aleksi lähtee kans rystyllä heittämään tuommoista antsaa kautta ylikääntävää tuonne kohti koria. Juho kanssa heittää rystyllä ja taivaan rajassa menee ja hyvin pitää, ja, mutta se, että sen verran korkeana oli, niin kerkesi vielä feidaa, että semmoinen 15-metrinen putti todennäköisesti. Ja, joo, Aleksille ei varmaan pitänyt, tai sitten se varmaan osui tuohon puihin. Tästä näkee hyvin, että se on tuossa niin toimista Aleksi heitti tuon forenepin tuonne noin, niin se on se toivotaan aukko. Että sulla oli tämmöinen joku vähän reilu parikymppinen, niin leijäppii korin alla. Joo, siinä taas jonkun verran tuulta olla ja sen verran oli johtoa, että eipä siinä ole oikeastaan järkeä runata. Ja Pasilla kanssa joku 15 metriä. Alle vaan. Alle vaan ja seuraavalle väylälle. Baari on tähän väylään todella hyvä, että ei harmita kyllä koskaan, että jos baarin kanssa tästä lähtee pois, niin voi ihan hymyissä suin kuitenkin olla. Juholla noin 15 metriä matkaa ja pientä runia. Ei huono, ei huono. Alikse. Ei huono. Aleksilla tuli näin pitkälle se foreneppi. Sinä näytti, että se jäi tuohon ihan korin. Tähän tästä olisi ollut 7 metriä. Aika kuumottava putti. Siellä on kuitenkin se monttu takana. Pientä pudotusta. Että... No, tärkeä putti. Tärkeä putti. Hyvä putti oli. Kyllä. Et siitä näyttäisi, että otetaan paaria korttiin. Toki tässä nyt Pasilla vielä on. Ai. Pienoinen putti. Nyt on vähän puttigreenillä näköjään ongelmia pojilla. Tässä on Pasilla tällä kierroksella vähän ollut useampi puttimissia, mutta niitä tulee. Niitä tulee kaikille. Siitä Pasille bogi tosiaan ja loput selvittää paarilla ja se paari on tähän ihan fine. Kuitenkin puhutaan 130 väylästä ja se ei ole mikään ihan suora, vaan se pitää saada vielä tuonne feidille kautta pitää se antsa. Sitten tulee täällä 12. Tää on vähän uudempia väyliä, että ihan rataan tullut muutoksia tässä lähivuosina. Niin tää on ihan uutta kalustoa tälle radalle, täällä 12. Tää on tämmönen ihan 90 yleensä foreväylä. Aika simppeli väylä tällä radalla kyllä. Että... Joo, tää tuli itse asiassa viime vuonna tää väylä alkukesästä, että meillä poistui sieltä nykyiseltä etulenkiltä, niin poistui 2 väylää ja sitten tää tuli siirtymäväylä, niin kun tässä oli tuommoinen 150 metrin siirtymä, niin tähän väliin rakennettiin sitten tää. Ja tää on tämmönen metsästä ulospäin heitettävä, voi heittää toki rystyä, voi heittää forea. Ja forea se taitaa olla tähän se yleisi heitto. Monesti tulee vielä tuolta lentokentältä, niin se vie sitä kiekkoa kivasti koria kohti, kun heitetään. Tääkään ei mikään niin kuin helppo väylä tuulella ole, koska tuuli vie kiekkoja tuonne mettään päin ja sitten vielä puttigreenillä on avointa, joka vaikeuttaa kans. Ei todellakaan mikään liian helppo väylä ole kyseessä. Tää on aina semmoinen väylä, että en halua ottaa birdiksi, mutta läheskään joka kerta sitä ettei. Ei. Et helposti jää just 10 vajaaksi, toi on aika vaikea arvioida toi matka, mutta... Sitten tässä oli just se, että tänä vuonna kun saatiin toi kantojyrsintä, niin kun näkyy, että toi pelto tai maa on just tommoseksi pelloksi myllätty, niin se ei oikein skippaakaan vielä tässä, että... Ei, että aika lähelle saa kyllä heittää avauksen, että se on sitten oikeasti lähellä. Aleksille pöydiputti ja hienosti naulaa sisään. No oli ihan kelpo avauksia, kun... Juho oli kauimpana ja tuommoisessa reilussa
just ehkä 10, vähän reilu 10 metriä. Ja Pasiikin sieltä varmasti pöydi sisään edellisväylän puttimissa jälkeen kuitenkin hyvin nollattu pää. Juho sieltä 4 metristä, 5 metristä vaaria ja loittaa sen sinne hippoon. Ja mulla on sitten tämmönen 2-3 metriä enää vaan matkaa. Avauksi, kun olisi aina näin lähellä, niin on aika helppoa peliä kyllä, ettei tarvitsisi miettiä puttia vähän. Sun pitää mennä jollekin neppiradalle, missä ei ole yli 90 metrisiä väyliä. Kyllä. Hei, sit tulee käytännössä sama väylä kuin äsken, että karttu tai tommonen poreväylä, varsinkin tuo äskenkin oli, mutta just päinvastaisesti, että nyt heitetäänkin tuolta aukeelta metään sisään, että kun äsken heitettiin metään sisästä aukeelle. Ja tässä on mando, kun tässä ennen oli tosiaan puita paljon enemmän, mutta lentokenttä ja avi päätti niitä raivata, niin sitten tähän tehtiin mando, että tosta läpi ei pääse. Ja sulla osuu tuohon keskipuihin ja kyllä, kuitenkin mando oikein, niin ei tarvi mennä dropparille ja lähettämään varmaan baari enää tosta paikasta. Kyllä. Tähän aika vähän mun mielestä bokeja kuitenkin tulee, että kunhan se vaan tonne mettään pääsee, niin se aika hyvin pystyy kuitenkin vielä pöydiäkin pitämään. Että ei. Tietysti jos noihin ekoihin kolahtaa, niin sitten on vaikeampaa. Niin, tai missä oot sen mando. Kyllä. Joo, siinä oli kans Aleksilla pikkusen liian kova, niin se kerkesi tosta väylän läpi menee tuonne takapuihin. Ja Pasilla näyttää vähän liian kovalta, joo. Tuo aika yleinen virhe tässä, vähän liian pitkäksi tonne ja takapuut nappaa. Toi on aika tatsiheitto kuitenkin toi avaus. Sieltä kans Juho Fore, ja nyt näyttää vähän paremmalta. Ja sinne menee, just näin. Pikkusen ehkä tuolta tästä näkee hyvin tuonne tuosta vasemman puitteen. Tai keskipuiden vasemmalta puolta meni Juholla, mutta se on se peli, että joko se menee sinne tai on menemättä, että se ottaa johonkin. Kunhan pääsee vaan putille tässä, niin se on ainakin itselle se tavoite. Että on ihan sama, onko se nosto vai 8 metrin putti, kunhan on tuolla vaan greenin. Kyllä. Tässä näkyy justiinsa paikallinen kolmikko, niin kaikilla pikkusen liian pitkäksi meni toi avaus ja ollaan vaikeilla paikoilla ja Juho heti tatsiheiton, niin todennäköisesti Juho on siellä ihan paris metrissä. Kyllä. Aleksille vähän karkas toi hyppöputti lähestyminen vielä tommoseen 6 metriin, että varmasti tässä kohtaa kisaa saattaa vähän jännittää. Tai ei tuota minkälaisia ongelmia baarikortti. Mäkin jätin itselleni vielä tämmösen 4-metrisen huomotuksen tähän. Että mutta sulla ei ollut kyllä mikään helpoin paikka, että sä olit niin siellä vasemmalla, että sieltä joutui vaan tulemaan niin kuin periaatteessa oikeata mettää kohti ja toivoa, että se menee vielä läpi tänne asti. Kyllä. Pienen tommosen kannon mättään päältä vielä tommonen putti, mutta siinä se menee. Varmasti sisään, joo. Siinä on 2,5-3 metriä ja Juholla ja birdie-korttiin ja Pasilla se 2 metriä paariin. Ja siinä Juholta pienet fistbumpit, eikä hän ole tullut tämän kesken Pasin suoritukseen. Kohti seuraavaa väylää, sitten tulee se meidän legendaarisin väylä, eli monsteri. Tämä on pitkä väylä. Tämä on pitkä väylä. Suomen pisin tällä hetkellä. Kiinteistä väylistä. Kyllä. Tässä tosiaan on mando, niin sillä mandolla ei mitään muut virkaa kuin se, että ei lähdetä heittämään tuolta oikean kautta hyssäpommia olla lentokentällä, koska sinne lentokentällä ei ole mitään asiaa mennä, jos kiekko sinne menee, että ne kyllä palautuu sitten omia teitään. Tässä yleisempi peli on kyllä rysty, antsa, mutta tuulisella kelillä näkee myös tuota varmaa forehyssää. Että tavallaan se riippuu pelaajasta, että lähteekö tähän hakemaan sitä birdia. Kyllä. Mutta Aleksi, kun on kova heittää molempia, niin Aleksi varmaan lähtee hakemaan birdia, vaikka kämmenellä lähteekin. Ja varmaan nyt. Mut siinä oli kyllä aika paljon antsaa. Että kerkeikö tulemaan? Se on kyllä nyt siinä ja siinä on. B-merkin tähän tuonne alakulmaan tulee alakulmaan. Joo, pieni. Vähän liian antsakulmaan lähti, mutta jaksin palauttaa. Pasi valitsee tämän rystylinjan. Tällä haetaan sitten vähän enemmän pituutta. Hyvä se on. Tuuli paino alas. Paino alas, mutta keskelle väylää siitä on hyvä jatkaa.
SPL:ssä on hyvä, kun tässä on niinku molemmilla puolella autti ja sit autin reunat on semmosia, että niistä on vaikea niinku pelaa. Niinku tässä näkee, että tuo maasto on todella vaikea. Viime vuonna tähän tehtiin samanlainen myllyntä, että kaikki kannot poistettiin tuolta ala-alueelta niin sanotusti. Eli tuolta minne menee ja menikö auttiin asti? Ei, ei kai. Just töksähti tuohon autin rajalle, mutta jäi peliin kuitenkin. Eli tässä alkuvaiheessa vielä, missä sullakin on avaus, niin ei ole vielä poistettu kantoja. Tässä on ihan muutamia kantoja vähän vaikeuttamassa peliä, mutta tuonne mihin nyt kiekko ländää, niin siitä on poistettu kaikki kannot siitä korille ja tai tuosta mäestä oikeastaan, niin se helpottaa vähän sitä heittämistä. Mutta sitten taas se on just sillä, että jos sä meet OB:lle niin, tai OB-rajalle, niin siellä ei ole poistettu, että sieltä on vähän vaikeampi heittää. Tässä kuitenkin 40 metriä melkein on leveyttä tällä väylällä, niin kyllä siinä pitää pysyä, tai sitten se on oma häpeä. Ainakin meikäläisen mielipide on näin. Ja monestihan se on jommalla kummalla puolella. Ja tosiaan tässä on käytännössä 3 kertaa hanaa, ja sitten katsellaan missä ollaan. On täysiä saa heittää kyllä koko ajan ennen kuin kori tulee vastaan, että Joensuussa aika vähän tämmösiä väyliä on, missä saa oikeesti luukuttaa hanaa koko ajan, mutta hyvä, että tämmösiäkin tänne saatu. Kyllä. Nyt ollaan tässä montun pohjalla, tästä vielä on semmonen 100, paljon mä sanoisin 160 metriä. On reilu, tossa on noi tolpat molemmin puolin, niin se on 150 merkki, noi keltaiset tolpat, mitkä näkyy molemmin puolin, niin sulla on ainakin 30 metriä, niin 180 sanoisin, että tuli tästä vielä matka, että se vaan semmonen, että hysse sinne päin. Vasikin vaan hysseä sinne päin, jos sillä satku etenee ja ollaan 70, niin sitten ollaan ihan fine paikoilla. Kunhan ollaan väylällä. Ja kunhan pysytään pelissä, se on tärkeää. Tässä näkyy tää ei oo autissa. Aika lähellä autin rajaa. Ja tosta ei hirveästi pituutta saa tosta. Ei, mutta kyllä se vaan tarpeeksi taisi saada silti. Korkeillehän se lähtee, mutta keskelle väylää alas ja jonkun sortin vähäinen. Juholla taitaa olla, no 100 cm tikut näkyy tuolla reunoilla, noin punaiset, niin veikkaan, että Juho on aika lähellä 104-105. Juho heittää tuommoisen antsaliidätysheiton ja näyttäisi olevan jossain 30 tietä. Ihan ei jaksanut tulla. Varmaan kuin 90 vielä matkaa. Sexton Pyramid täällä on kädessä ja tämmönen hysse vaan sinne. Tuossa näkyy toi sininen keppi, niin se on 50. Kyllä. Mitä tuo näytti tuo heitto menevän kympin rinkulaan? Kyllä. Samulla kans vielä semmonen 70 metriä matkaa korille. Tää on aika vaikea heitto, että haluat aika lähelle koria kuitenkin. Ei jäi sitä puttia enää hirveästi. Toki aika tuulinen kriini on, että mitä lähempänä, niin sen parempi. Mut tässä väylällä on just se, että heti kun vähän on tuulta, ettei ole hirveän tyyni, niin tässä niinku alkaa luvut olemaan siellä 7, varsinkin amatöörikin puolella, niin 7 alkaa olemaan jo hyvä luku tähän. Kyllä. Että baarilla ei häviä kyllä yhtään mitään. Ei, baari on pöydi näissä karkeloissa ollut. Pasikin heittää sitä hyssen 50. korille ja näin Juholla näköjään kuin 20, jos sitäkään. Tuossa on toi rinki, mikä näkyy, niin se on kympin rinki. Alle vaan ja tuuletuksen perään paaria korttiin tältä väylältä. Ja kyllä. Aleksilla vielä 11 metrinen putti. Joo, Aleksi sieltä, kun Aleksi tuo Juho kävikin sen paarin keräämässä ja sitten Aleksilla tämmönen 11 metrinen putti. Tämä on tärkeä putti nyt kisan kannalta. Upea putti. Kyllä. Todella upea putti. Sitä äkkiä sinne koronakiviä antamaan. Pasi on siellä 9 metrissä. Onks tää nyt par putti? Joo, taitaa olla. Tässä aika monesti itekin aina. Pitää ihan laskea. Laskee aina väylän jälkeen tuolla seuraavalla tiillä, että paljonko tähän nyt on heitetty. Tosiaan Aleksihan pelasi pokin tähän. Sulla taisi olla paari putti. Mulla oli paar puttia. Joo.
Aleksi pelasi ainakin sen Boki, mutta Aleksi pelasi sen OP:n kautta. Kyllä. Sulle Boki, Pasille Boki ja Juho tosiaan otti birdin, kun tuo baari, niin se on varmaan aika birdi-fiilis. Tuossa monesti käy just se, että joko saa tautissa tai joku yksi epäonnistuu. Sitten väylä 15 tässä kisassa, triplomanda väylä. Tämmönen M-kirjainen muotoinen triplomanda. Helppo heitto, mutta heti kun löydään manda tuolla, niin kyllä se vaan rupeaa vähän päänsä siellä kuumottamaan. Että... Niin. Juho haki tuohon mandaportin eteen, mutta vähän epäonnistui tuo suoritus. Joo, tosiaan silloin kun tää aikoinaan lykyä rakennettiin ja tää väylä tuli, niin me treenailtiin tota väylää ilman mandoa, niin aina 100/100 oli tuolla käytännössä, tai tuntui siltä, että olet 100/100 tuolla korilla. Mutta kun lyödään pikku portti siihen, niin se tuleekin yhtäkkiä semmonen pelko, että mitä jos me missä. Kyllä. Siellä leijappasit tohon ihan puttaamalla ja... Mä leijappasin ja Aleksi joutui nyt ottamaan vähän riskiä tonne, että hakisi birdiä tähän, että saisi strokeja vähän kiinni, alkaa väylät käymään sen verran vähin, mutta nyt tuota vähän lipsahtaa avaus ja droppari kutsu. Toi droppari on nyt vähän lähempänä mitä aikaisemmin, että nyt ei ole niin vaikea kuten kanssa dropparilta heitti, mitä vielä muutama vuosi. Niin Pasi lähti kans hakee läpi ja missä on kans ton mando. Joo, se tosiaan toi droppari muutettiin tohon lähemmäksi, ettei tarvi joka PDG-kisaan pyytää tota, noin waveria tähän väylään. Et nyt se on PDG-sääntöjen mukainen paikka dropparille. Sehän on siis, radalla on muutamalla väylällä vielä jäljellä B-tiit, jotka alun perin tuotiin tänne, että olisi aloittelijaystävällisiäkin väyliä, niin osa on niitä. Niin tämä droppari on ollut käytännössä aina tossa. Kyllä. Ja Pasi sitten dropparilta heittelen kolmatta heittoa. Ja... Pasi lähti kyllä selvästi hakemaan tuota heittoa sisään. Kyllä. Se ei ollut semmoinen leijäppä. Juhola lähtee kolmannen taas tästä niinku dropparin ja mandon välistä. Tämä on ärsyttävä tunne, kun lähdet hakemaan baaria, mutta se vähän epäonnistuu ja joudut niin ottamaan sitten pokin tai pahempaa, niin se on vähän turhauttavaa. Kyllä, ja tossa vielä Juholle jäi semmoinen 11 metriä putti. Kyllä. Sulla on vaan semmoinen 40 metriä sinne päin ja kyllä, korin alle ja saat sen baarin, mitä lähdet todennäköisesti pelaan tähän, kun johto on sen verran, ettei ole tarve edes riskeerata ja kyllä vielä takana tulevat, niin pelaa tähän isompaa lukua todennäköisesti. Tää on jo bogeyputti. Niin, ja safetaamalla, että niin kuin ei kertoo siitä, että jos vähänkin lipee toi safety, niin saattaa ottaa lukemaan jo niin kuin ihan sillä. Pasi on siellä 9.5 metrin huonommalla puolella. Että siinä on toi puuvi Pasin jalkojen välissä, niin se on 10 raja. Ja sieltä pukiputti ohi ja... Tämä on erittäin hyvä väylä kyllä tähän, varsinkin radan loppuun. Että tässä tiukoissa kisoissa kyllä nähdään sit niitä ratkaisuja, että lähdetäänkö hakemaan läpi vai jotainko varma paari. Mutta tämä on tosi hyvä väylä kyllä mun mielestä tähän kokonaisuuteen. Kyllä. Siis normaali layoutissahan tämä on 17 väylää ja 20 väylää on, niin tässäkin se on kolmanneksi viimeinen, tai neljänneksi viimeinen väylä niin kuin normaalistikin. Kyllä. Sieltä Pasille ja Juholle ikävät tuplabokit ja... Aleksille bogey ja Samulle paari. Joo, se on 4 heiton käre johto sulle 15 väylän jälkeen ja kyllä Aleksillakin 2 heittoa takana tulee hyvin, että peli on vielä auki, ihan mitä vaan voi käydä, mutta se, että varmaan teillä niin kuin jokaisella ennemmin se SM-kisapaikka oli tässä mielessä kuin noin mitallisijoitukset ja tai ainakin noilla Aleksilla ja kumppaneilla. Hei, tää väylähän normaalisti tässä ei ole mitään ihmeempi, mutta tähänkin saa tähän rakennettiin tommonen hazardi tohon 105 ja 120 väliin. Eli joko sä lähdet hakemaan sitä yli 120 metristä, tai sit sä safetaat niinku tota, Samu tossa teki, että heittää vaan hysse ja Aleksi lähtee hakemaan sit yli. Aleksille käsi riittää varmasti yli 120. Tuo kyllä karkaa autin puolelle. Jaksako tulla
ei jaksanut ihan tulla. Se on autin puolella. Tosiaan siinä hazardi, että jos osut siihen 4 laatikkoon, mikä tuohon rakennettiin, niin siitä jatketaan, mutta yhdellä rankulla. Juho lähtee hakeen yli. Kyllä. Kyllä tuo näytti siltä, että lähti hakeen yli. Riittääkö pituus? Kyllähän tuo näytti riittävän. Se on 2-5 metrin heitto oli kyllä tuo. Tässä ei ollut edes mikään helppo tuuli, se oli Vasi vähän tommonen vastainen. Tää tulee aika rajoille. Otti hyvät skipit nyt. Ei, kyllä se jäi vähän peliin. Ei varmasti jäänyt paljon niin kuin tonne hazardin puolelle tuo. Sulla oli tämmönen vähän reilu 80 hysse safety tohon. Ja kyllä. Ymmärrän ihan tarkalleen, että minkä takia, että sulla on 4 heiton kaulaa ja sun ei oikeasti tarvitse hyökätä. Sä pelaat joka väylään baari, niin kaverit tarvii holarin tai eagle jo, niin jotta tulee ohi, niin ihan ymmärrettävä ratkaisu. Sitten toinen samanlainen. Päästään sinne vähän reiluun 160 metriä sitten ja näin kuin 50 metriä jäljellä. Kyllä. Aleksilla lähtee täältä kolmas. Tästä on matkaa vielä korille semmonen vähän reipas satku. Tää on aika vaikea heitto vielä, kun toi autti on noin lähellä. Just tämän takia saattaa vähän... Joo. Ei tuu. Toinen OB tähän ja... Ai ai. Käytännössä ei paljon pääse eteenpäin, kun lähtee jo kolmas heitto. Viides lähtee. Joo, niin siis, niin, viides tietenkin. Nyt on... Ei, tuleeko? Satku edelleen matkaa melkein ja sekin auttii. Nyt on musta hetki. Ja ei pääse vieläkään, niin kuin, nyt kahdella heitolla edetty 10-15 metriä kerralla maksimissaan ja ei edes sitäkään. Ja... Sitten lähtee korkeampana hysseen, tuo jaksaa onneksi tulla nyt jo peliin. Ja mitäs sitä nyt lähti? Kolmonen lähti, vitonen. Olisiko tuo ollut 7? Kyllä. Ja tuossa näkyy muuten, että tuo naru, mikä tuossa oli, Pasilla ei hirveästi ollut kyllä matkaa sinne paremmalle puolelle. Tuosta ei hirveästi skippejä nyt, kun se just oli ajettu tai myllätty, niin sitä ei kyllä tullut skippejä paljon mitään. Tää olikin Juholla näin pitkä, reilu satku 30 näytti olevan noiden mittatikkujen kautta. Kyllä. Siinä Juholla vähän karkaa liian keskelle toi hysse. Tässä itselläkin monesti käy ja näkee sitä, että pelätään tota oikean puolen auttia ja sit just karkaa toi hysse tolleen liian keskelle ja se feidaa tänne 20 vasemmalle. Rohkeasti pitäisi heittää vaan sinne autin päälle sitä hysseä. Kyllä. Mulla on enää semmonen 40-50 metrinen lähäri tossa ja... Oho, korkea. Joo, sen verran vakaa kiekko, että se tippuu aikalla tuohon. Näköjään, tuli kuin kivi alas. Pasilla lähtee sit nelonen. Ihan ok, runi vähän vajaa. Aleksilla kun taisi lähtee nyt 8 sitten. Kyllä. Lähti hakee. No se oli melkein pakko. Me vähän otettiin takapakkia nyt tosta tilastoissa ja tuloksissa. Juhalla 15 metrinen birdi. Ai, hyvä haku. Olipa hyvä haku. Ja Aleksilla siitä 9 ja... Ai, nyt taas kyllä... Joo, ja nyt näytti kyllä siltä, että nyt oli semmoinen vähän, että ei hirveästi nyt jaksanut keskittyä. Et näähän oli Aleksin ensimmäiset PDGA-kisat. Kyllä se jännittää pakosti, että musta itsekin omat ensimmäiset kisat, niin kyllä siellä vähän eri tavalla jännitti kuitenkin. Kyllä, ja sitten kuitenkin tuossa tilanteessa, että se karsi SM-kisapaikasta, Niin, sitten vielä kakkosena, niin sitten se tavallaan toi pieni virhe niin kostautuu, kun lähdetään yrittämään korjata sitä. Et se oli nyt iso takaisku Aleksille ja tippu teidän listassa viimeiseksi. Kyllä. Ja 3 heittoa jo niin kuin Juhokin perässä. Tää väylä on semmoinen vähän itselle, että heitetään hysse tonne ja laitetaan sormet ristiin ja toivotaan, että se feidaa tuolta metän läpi. Tää on ikävä, tää oli hyvä väylä alkuperäisenä, kun tässä oli vielä mettä, mutta tosiaan täällä jouduttiin mettäraivauksia tekemään tai kaupunki teki ja lentokenttä teki,
lentokentän takia, niin tästä tuli vähän tämmönen tuuriväylä osittain. Tässä justi se, ei tähän ei muuta peliä oo, kun heität sen hyssen tonne oikealle korkealle ja toivot parasta. Ne on ainakin minun mielipide tähän päällä. Kyllä. Et tossa justiinsa aika samannäköisiä kaikki. Kolme tähän mennessä ja Aleksillakin käytännössä samalla, niin Aleksilla vähän leveämpi kuin muilla. Mando on tuolla jossain 130. 140 jopa, niin ei se, se on käytännössä mahdottomuus missata tuolla hyssellä. Sitten Juholla ei tullut, Juholla sun puihin ja ei tullut tuonne väylälle, niin sitten kyllä on Juhola käynyt tuuri sen kanssa, että oli paikka laittaa se tonne. Tää on vähän katellaan aina tuon avauksen jälkeen, että mistä välissä sitä lähdetään heittämään. Aleksi on samassa välissä, mutta vähän väylälle päin. Oho! Oho. On. Se oli pienoinen kripari, mutta mahtuu. Et kyllä nyt niinku... Huomasin, että kyllä vähän hymyilytti edellisen väylän jälkeen Aleksiakin tuommoinen suoritus. Sulla on tämmönen, mitähän tästä olisi, 70 matkaa. Niin... Joo, siinä lähdettiin vaan paria taas pelaamaan. Joo, siis sullahan kävi niinku tuuri tavallaan tuon nyt kanssa, sinänsä tämän oman pelin kanssa, tuuri ja tuuri, mutta siis sillä lailla oman pelin kannalta, että Aleksi, joka oli sun pahin uhkaaja, niin otti isoa lukemaa edelliselle väylälle, niin sun johto vaan niinku... kasvu, että oliko sulla nyt tässä vaiheessa jo 6 johto ennen tätä väylää, niin käytännössä... Olisit myöhästynyt viimeiseltä väylältä, niin olisit voittanut. Periaatteessa. Et niinku... Et ymmärrän ihan tarkalleen, että minkä takia tuossakin leijappasit putilla, eikä lähtenyt edes hakemaan sitä birdia. Ja tuokin oli tommonen, että näytti, että sä runaat, mutta sut tuntien sun kappale pelanneena, niin selkeä leijappi oli, ettei se hakenut sitä kyllä korjaasti. Juholla oli vähän niinku pakko yrittää, että siinä on Pasinkaan vielä kovat väännöt kakkossijasta. Pasilla sinne birdiputti. Tuosta oli vähän reilu 10 veikkaisin matkaa. Kyllä. Sitten on semmoinen 3-metrinen. Vähän alakulmaa. Vähän tolleen varmasti. Riittää, että se menee. Kyllä. Mut joo, tässä alkoi olemaan kakkos-kolmos sijoista aika kovaa kamppailupojilla, että tuota sieltä kakkoskortistakin yleensä saattaa nousuja tulla, niin tuota... Joo, kun tää ei ollut mitenkään epätasainen, että oli tosi tasainen tää niinku... sinun ja Aleksin jälkeen. Kyllä. Se tässä vaiheessa... Katsotaan tilannetta, niin sulla on 6 johtoja. Joonas Lintunen sieltä aika huikeeta miinus 4 tuloksen pelanneena tullut sinne jo Juhoon ohitse. Nähdään, että neljä tyyppiä on siinä jo tuota, niin kuin heiton sisällä toisistaan. Todella tasasta on kakkos-kolmos sijoista. Ja tässä tosiaan on pikkusen muutettu väylä. Tämä viimeinen väylä, tämä on pidennetty. Tuossa näkyykin väyläopasteessa, kun katso tarkasti, niin siinä oli se 170 metriä, niin siinä oli 95, eli normaalisti par 3, mutta tähänkin saa haluttiin pientä muutosta. En tiedä, tämä ehkä helpottu pikkasen, mutta tässä pitää heittää tuonne niin sanottuun niemen kärkeen, eli siellä on tuommoinen OB-niemeke, ei voi sanoa saareksi, koska sinne pelialuetta on koko ajan, ja se on tuossa, mihin sinäkin heität nyt, niin siitä... Siinä vielä pelialuetta ja tosta on se satku korille. Kyllä. Huolen, että siihen driveri alla kädessä lähtee hakemaan ihan pitkää avausta. Joo, me muistamme itse olin tässä tota, noin, seuraamassa teidän viimeisiä heittoja ja viimeisiä väyliä. Ja tuolla levittelenkin käsiä näyttänyt, että pelissä on. Ja, tota, Juho sinne kysyy, että riittääkö hänelle SM-kisapaikkaa paari. Puhuttiin siitä Juhonkaan. Ja Pasi lähti heittämään kans driveriin, mutta ei saanut ylikääntyä sitä ja se peidaa tonne outtiin. Niin tosiaan Juho kyseli sitä ja sit, tota, no, puhuttiin siinä, että paari riittää SM-kisapaikkaa. Ja
mahdollisesti jopa kolmanteen sijaan näitä mitalleille. Kyllä. Juho tavallaan heitti semmoisen puolittaisen safetyn kautta vähän, että pääsee vielä birdie kokeilemaan. Sulla on ihan selkeä pelikirja, sä pelaat paaria tähän vai? Kyllä. Kaksi niin sanottua safe-tausta tonne noin ja sit 25 metriä ehkä korille. Ja tää korikaan ei oo missään helposti paikassa, että... Joo, ei. Tosta kun meet metrin liian pitkäksi väärässä kulmassa, niin saattaa olla, että oot 30 pitkänä ja pahimmassa tapauksessa jopa autissa. Tuo pieni mehtäalue tuossa kummallakin puolella rinnettä, niin ne on aika tukkosia, että sieltä tuolta saattaa pahimmissa tapauksissa joutua useamman heiton käyttämään. Kyllä. Aleksilla semmoista putterilähestymistä, vähän karkautunut vasemmalle. Joo, ei ihan saanut varmaan lähteä siinä kulmassa, missä halusit, aika hyssymäinen kulma oli. Tää on tosi pitkä avaus. Tää on varmaan yksi pisimmistä, mitä mä oon ite tähän väylään nähnyt. Tää kyllä tuli yllättävän pitkälle. Semmonen... Mitähän tossa olisi ollut? Vähän reilu 30 matkaa. Sulla on vähän reilu parikymppiä. Tää on kans paha lähestyminen vielä, kun korjaat kunnolla nää ja sit sinä heti rinne takana. Se on vähän arviointia aina. Mut hyvin sait kulmakontrollin kohdalleen. Ja... Kyllä. Aleksi on siellä jossain teille tietämättömillä ja sieltähän se kiekko tulikin. Juholla tästä birdie ja mitä me katsoin sitä tilastoa nopeasti, niin Joonas oli +8 ja birdie tarvittiin itse asiassa kakkossijaa. Kyllä. Ja itse asiassa niin, mitallin varmisti itselleen nyt Juho kyllä tästä tuolla birdillä, koska siinä oli +9 oli monta ja Pasi keräsi siitä paari ja taisi sillä saada sen kisapaikan ja Aleksille paari. Aleksi nyt jäi harmittavasti kyllä kisapaikankin ulkopuolelle, että miettii, että kaveri palasi 2 unelmakierrosta ensi kisoiksi ja käytännössä yksi väylä pilasi Aleksin kisa. Siinä pienet fist pumpit ja toiset. Sit saat sieltä kaverilta halit kotit. Hyvä voitto, varma voitto. Kyllä. Tosiaan, Joonas Lintunen teki hirveen nousu, oliko Joonas jollain siellä 22 ennen tätä kierrosta tyylillä. Et sieltä paljon tuli ja Aleksikin tippui 14 ihan tuolta takaysi aikana paljon. Ja tosiaan Sudarelle lähettiin Joonas Lintunen vastaan Juho Auvinen. Ja Sudarit käydään 1-10. Ei, mikä se on tässä leijaa? Se oli 8 väylä tällä layoutilla ja 1-8-9 ja 17 kehää pyöritään. Niin kauan ratkaisu syntyy. Joonas sinä laittoi milliä, antoi Juholle pikku painetta, mutta eipä tuo nyt kauheasti huonommaksi jää, että vähän pitkä. Reppu luovutti. Tässä sudareita ennen pojat puhukin ja nauriskeli keskenään, että olivat Kuopiossa palanneet sudarit kakkos- vai kolmossijasta justiinsa kanssa, että kuinka tasaisia he on pelaa, että pitää aina lähteä samoja ukkoja sudaroimaan, että kumpikaan ei voi voittaa, kyllä. Pitää lähteä niistä muista palkinnoista sudaroimaan. Joo, tosiaan että 8 väylä, tuossa ihan höpö ja puhuu, että 10 väylä, kun tää on normaalisti 10 väylä. Juholla karkaa sinne vähän vasemmalle. Tässä tosiaan oli toi monttu siinä korin takana. Joonaksella karkaa taas sitten oikealle ja kikillä vasempaa. Ja toi on ehkä väylän pahin paikka. Aika lailla. Toi on tukkosin paikka. Et tosta joutuu jo hyvän tekeen. Joonashan näytti, että ei nyt tukkosuus on mitään, kun osaa heittää. Juholla on nyt tän birdie-putti ja mahdollisuus lunastaa kakkossia. Viimeinen tuo on aika tukkonen puttilinja tuosta suunnasta, että siinä on nuo viimeiset koivut vielä aika hyvin. Sitten pojat taitaa vaan nostella paarit poikkeen Joosnita tai Joonaksen. Markkerikin olla tuossa aika reunalla. Sanoisinko, että tosta olisi voinut käydä ihan mitään vaan. Ja
monesti tässä näkee tosiaan niitä rolleita taas. Sitten tulee 9 väylää. Tää on tää edelleen, että heitetään se haiseri tonne ja annetaan sen tulla. Ja tässä on kyllä niin oppikirjamainen avaus tuolla, että en ole hirveästi parempia avauksia nähnyt tosta, että siinä on taas Juholle heitetty pallo ja kylläpä nyt kävi Juholla, hyvää tuuri. Tuossa kikki toiseen suuntaan, niin voisit alkaa pelaa jo bokia käytännössä. Että. Joo, no se näyttää, miten tää väylä pelataan optimaalisesti. Joo, kyllä. Sinne putille ja Juholle taas painettu. Katsotaas, miten Juho kestää. Mutta Joonas kyllä laittanut painetta Juholle, että Juho ei pystynyt laittamaan painetta Joonakselle hänen väylällään. Oi. Nyt ei ihan nähty, mihin se Joonaksen kiekko meni. Mutta veikkasin, että se on 15 metrin sisässä ja Juholla on tämmönen 35 metriä ainakin matkaa vielä. Olla pakko saa korille ja aika hyvä sinne. Kyllä, näytti, että ihan vitosen rinkiin tulee. Joonaks on näin lähelle tullut, että hyvät skipit ottanut. Siitä. Ai, vähän alapan tai hipoa ohi. Sitten heti perään puttaa uusiksi. Kaveri onkin lähempänä ja tilanne kääntyy, että nyt on pakko laittaa jo. Kyllä. Ja tässä vaiheessa pojat taas tuumata tämän putin jälkeen, että eiköhän nyt lopeteta tää, että joko on se aika, että ei me ihan koko kierrosta pelaa tai ei vaan, ei lopu ja sudarit jatkukoon. Sitten tullaan tälle 17 päälle, josta puhuttiin just, että tää on vähän tuurissa. Nyt oli Juholla hyvä tuuri. Joonas laittaa vähän matalempaa, mitä tähän totuttu näkee, mutta hyvin tulee ja kyllä. Se on, tuossa oli niinku niin optimaalinen, mutta ei tää Juhonkaan mikään huono paikka, on vähän ahas. Hyvän näköinen. Ui. Meinas mennä läpi, mutta vielä no raapas viimeis. No vähän otti. Siinä on nyt Joonaksen kakkosheitto. Come on. Taktikkia heittää ja sinne ringin tuntuma. Joo, mutta ei sekään niinku ihan optimaalinen ei heitto ollut. Että sekin karkas pikkusen tonne vasempaan. No ne 8 metriä vähintään on siinä kyllä putattavaa tosi Joonaksen paikassa. Juholla on vähän reilu 10. Hyvä haku. Hyvä haku ja Joonas on siinä 8 metrissä about. Nyt olisi taas ratkaisua vain niin kuin edelliselläkin väylällä, että samanlainen puttimatka. Ja nythän yes. Se menee. Joo, siitä Joonakselle kakkossia. Joonakselle kakkossia, Juholle kolmossia tiukan kisan päätteeksi saatiin kisat MA1 osalta pakettiin. Kyllä, kiitoksia kun jaksoitte katsoa tänne asti ja toivotan teille hyvää kesän jatkoa loppukesään, mitä tässä on jäljellä. Ja joo, kiitos munkin puolesta. Toivottavasti nähdään